Niin. Ymmärrätkö sä liikennemerkkejä? Ymmärrän. Mitä siinä lukee? No kyllä siinä taitaa lukea, että mopolla on jo kielletty. Niin, mutta mikä se toinen merkki on? No, siinä taitaa olla koira. Joo. Tarkoittaako se sitä, että saaks tähän jättää mopoja? No sitä en tiedä, aina ollaan jätetty. Niin, mutta mitä te aina stop-merkkikin on ohitettu ilman pysähtymistä? Tähän ei jätetä mopoja. Ei voi. Ei. Ai jaa. No. Sopiiko sellainen, että mä sit siirrän sen tohon? Joo. Okay. Mutta älä käynnistä, kato tässä on tää koe. Joo. Ja kato kun toisaalta se on Hon har varit i... Vad det ska man? Det är ditt åsikt. Ja. Men har du provat? Sulla on se skickade tehopeli. Alltså det är ju... Nu kommer jag nu. Se on hänen. Miksi toi yksi ihminen tutkailee tätä? Kuka? Kuka? Fiskailee tätä. Fiskata. Jag kan inte finska. No jag vet inte. Jag kan inte. Alltså han kan inte. No vartipod. Va? Vartipod du kan komma med och yrittää svisla. No i Borgo. Siis viittaa. Joo. Tykkää du att det är kiva att säga sådär åt minderåriga? Ja vittu minä feskat var så omöjligt. Okej. Vi måste vänta på polisen. Där är en typ som vill ha den. Är det så? Jo. Det kommer de. Alltså var ju någon visio siipona. Sä osaat kääntää. Siis Mä puhun mä suomalaista. asun 3 vuotta Joensuussa, mä olen Ruotsissa. Jaa, joo. Elikkä tuossa on yksi täysin huumehörhö tyyppi, joka haluaa pölliä. Tunnetko sen? Joo. Tunnet. Huume et tunne. Ei tunne. Alltså hon sa att... Roger vill ha den. Jaa, ei Har du tunne. någon kompis i Utkomma? Nej. Okej, så måste vi vänta. Jo. Är det där de säkert? Polisen. Ja, polisen kommer. Ja, polisen. Nu måste vi vänta. Jo. Där är en gummen. Och titta.